Hei hei, Kudbrogadella. Tossa ollaan oltu tässä. Tässä me ollaan oltu parkissa, koska tuolla on hyvä spotti kuvaa ton törpön takana. Meissi lähtee tästä vähän juokseen, mitäs Mikko ne tekee. Ne joska puppuu viittomaa kieltä, niin ymmärtää. Aha, okei. Okay. Ihan AK-valossa biitsillä, mikä on puoli jäässä. Oh yeah! Yeah yeah! Nyt on aamulenkit juosti ja yritetään saada tulosti rälppä ja saada siihen kässäriä pihalle. Meillä on 10 sivua kässäriä redi. Purkitettais 2 tai 1 vai miten se meneekään. No eka kohtaus. Eikö se ole tämän päivän missio? Ja sitten ehkä niitä pyöräilykuvia voitais ottaa jo. Hyvin menee. Tää printeri ei jaksa tuota... Helvetin iso printeri, mikä on koko ajan tiellä. Ja sitä ei edes voi käyttää, kun ei tää auto tehnyt niin paljon virtaa, että tää tulostaisi. Nyt se olisi oikeeta mennyt. Vähän kamaat hukassa ja ihan niin kuin yleensä kikkakuulla kaikki ihan sekaisin. Jos joku aina valittaa, että ei leffoissa niitä klappuja, niin se johtuu siitä, että kakku on niin huolimaton, eikä meillä on palkata ketään tyyppiä siihen mukaan. Miska opetti soittaa mulle ton riffin ja siitä kuulemma lähtee vielä niinku lisää semmoista. Mitä tapahtuu, niin tultiin Saksaa. Mitä tapahtuu, niin ruvetaan kuvaa. Ja mitä tulee tapahtumaan, niin tästä tulee kovaa pätkä. Ja sitten kakku vetää tän ja ja sitten kaikki mimmit on silleen pikkareita ja sitten kakku vaan näin. Ja sitten ottaa Miska iso haara-asennon näin ja ja sitten opettelee massalla. Ai vitsi, muuten sattuu niskaa. Ei oo kakku. No nyt rupesi. Miten tämä on mahdollista, että kakulla ei ole yhtäkään hanskoja, niin Janne pystyy peippaan sekä tupeelle että minulle, että itselle musta hanskoja. Vittu mikä se on. Niudi rupetuuri kakku. Mukavuuden halunen. Kasvaa maha pakku. Meissi voisi olla ennemmin tuolla hotelli yökerrossa yläkerrassa. Tuolla noin vetämässä k***ia sieltä naasti. Samalla tavalla kuin Wolf of Wall Street. Mä haluaisin tehdä semmosen Wolf of Wall Street kaltaisen pätkän. Mä oon jo kirjoittanut sitä. Tiedätkö miten se Mikkonen alkaa? Semmonen kaveri on ollut Intissä 2 viikkoa ja se on ihan hirveet ja sitten se muikkeri rupee ottaa ja sitten se miettii kun se vaan ei. Sitten se päättää olla Wolf ja sit ei käy. Jos tuksu on tässä maassa näin. Kakkua jännittääkö täällä saksalaiset ihmiset katto, kun ollaankin muualla kuin Punkaharjulla kuomassa, niin täällä onkin muita ihmisiä kattomassa. Pääsi jäänskään. Pitäisikö mun sitten laulaa tälle? Siellä ei oo tulppaa tällä. Niin, mutta mä haluaisin sellaisen, Miska, sellaisen ihan sikaa lähikuvaa, missä mä oon. Joo. Mitä? Säkin. Ole. Joo, mä oon pitää 360, mikä sä haluat. Pistä. Joo. Kaveri kävi. Kyllä hie. Tsekki tsek, nyt saatiin eka kohtaus purkkiin tästä leffasta ja täällä pitää olla napsia. Peltulin jälkeen ääneen vähän ambienssia ja muuta kamaa.
mutta tupe oli vaikuttanut tuosta sähköpyörän nopeudesta. Tää on tosi siisti vekooti. Tää lähtee niinku kiin, kuuluu vaan kun poweri ottaa sille. Kiihtyy menemään. Mut joo, hei, ekat näyttelykuvaukset tehty niinku vuorosanojen kanssa. Oli aika haastavaa, kun piti istua tuossa kivi maalla ja tää ei niinku näytä varmaan kauhean kylmältä tää homma, mutta tää on niinku maa jäässä ja vastaavaa aamusta, että se oli erittäin kylmä ja näitten housuja alle ei saa mitään muuta kuin merinovilla aluskalsarit, niin siinä on omat pienet haasteensa. Mutta hyvä juttu tulee purkkiin, vaan mitä sanoo Janne? Jätkät itkee kylmyydestä. Janne kävi tuolla meressä aamuun. Tunnu mitään. Sano mitä, mistä tapahtuu seuraavaksi? Mennään syömään. Se on vähän parempi. Mennään syömään. Janne, se kertoo mitä nyt tapahtuu. Mennään syömään. Syömään me mennään. Mennään syömään. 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 Mennään syömään. Ai hitto, Mikkonen. No. Laitetaanko muuten siihen pöydän päälle jotakin paskaa? Mulla on pöllikki tämmöisellä reissulla. Tää ei oo kyllä yhtään hyvä juttu. Kakulta pöllittää vähän. Lennykkeen tässä on monta tonnia. Tää kopterissa on jonnekin tänne takaossaan peito alle. Niin. Oh jee! Yeah. Lähdetään syömään. Janne hitti roos. Kiimmentyin! Nyt ympärsana pysähy. Mites jätkä? Jätkä aina niin lungi. Sua ei tämmöset, niinku, sulla ei tuu tämmöstä mielialaa. Pörrele hommaa. No, kyllä siitä kun pitää kolmannen kerran soittaa samasta jutusta puhelinmyyjälle ja se ei oo oikein kuunnellu aikaisemmin, niin kyllä sitten vähän kiehahtaa. Niin ei lähettänyt oikeeta akuankkaa. No niin, nyt tultiin jollekin huoltoasemalle syömään. Ollaan tämmössä rekkaparkissa. Miska syö salaattia ja kakku otti jonkun. Nyt tuli vaan mieli, että olisi pitänyt ehkä ottaa siitäkin hampurilla. Ja sit kakku on lukenut semmoista punk rock teosta, niin sitten tulee semmonen fiilis, että koko ajan tekee mieli vaan sekoilla. Tervetuloa, tämä on Otto 3. Kakulla ei ole ollut energiaa ja kakkua. Vetää nyt miten sattuu näitä juttuja tässä ja Mikkonen oli nyt uusiksi ja mennään uusiksi. Olemme saapuneet rekkaparkkiin Saksanmaalla johonkin suuntaan, en tiedä yhtään. Janne Panne on ajanut tän tänne näin. Mikini Miska on tuolla yrittää ladata settejä nettiin. Mäkkäri netissä ei toimi oikein. Se ei tajua, että meillä on Elisa roamingin käytössä puhelimissa, niin voidaan latailla isoja tiedostoja sen kun vaan pilahtaa, niin on netissä V-logit. Iso kiitos Elisalle siitä, sen takia nämä V-logit on siellä nyt joka päivä. Pistä kommentteja, mistä oot tykännyt eniten, mitä haluaisit nähdä reisosta. Pistä ylipäätään jotakin kommentteja meille tulemaan, että what's the deal, joo, me luetaan niitä täällä näin ja pidetään kommenteilla hauskaa. Siellä on ollut monta hyvinkin hauskaa. Kaku, milloin tupe kuvaa? Kaku vituun. Voiko Janne kuvaa?
Vai viititkö Janne lopettaa tämän vlogin? Sitten toivotan, että ihmiset on valittanut. Siellä kommentti, vakiokommentti. Miksi vlogi loppuu kuin seinä? Niinpä. Mitä nää on? Mitä nää on? Näytähän tänne, näytä ihmisille. Nää jokainen pistoo. Janne on kattonut saksalaisia naturistia. Camping alueita, mihin me voidaan mennä tällä aukalla. Nyt ollaan yhdellä, en ole vaan kertonut jätkin. Illalla yöllä rupeaa tapahtua. No, hei. Voitko lopettaa tämän vlogin? Hei, good nitten. Kiitos kaikille ja chippenäidään.